I always will remember your crazy guys. So. Petsi pari tonne. Eihän sulla ole päällä edes pari huntti. Petsi mikä petsi, sä oot mulle aina rookie. Se on Tididi ja tervetuloa uuden jakson pariin. Tänään te pääsette astumaan kovanahkan saappaisiin. Mä olen tällä hetkellä nimittäin Kouvostoliitossa eli Kouvolassa mun rakkaani luona. Ja mä lähden tänään pelailemaan itsekseni tonne Iittigolfiin. Niin kiva, kun ootte messissä. Tässä tulee jykymaukas päivä. Kävin vetämässä 2 päivää sitten harkkarundin siellä Iitissä. Oli niin maukas kenttä, että päätin, että tehdään tämmönen koko kansan YouTube-video siitä. Pelasin 7-8 toissa päivänä, niin katsotaan mitä tänään tulee. Mut kiva, kun ootte hei messissä. Ja heti pieni välimehustelu. Mulla on täällä 3 jalka. Jotkut kutsuu standiksi vissiin ammattipiireissä mukana, jolla mä kuvaan mun lyönnit tänään, eli tulee tappavan tasasta materiaalia. Matka kohti Iitin golfkenttää on siis alkanut ja sen kunniaksi maistetaan tällaista Hallan limonadi Latitude 65 energiajuomaa. On muuten raikas, maukas ja sisältää kofeiiniinkin oiman 180 milligrammaa. Ja saavutaan Iittigolfin maalaistyyppisiin maisemiin. Kenttä vihertää ja aurinko paistaa. Oha tää elämä nyt, kansalaiset, niin pirun maukasta! Mä oon saavuttu tänne kuuluisalle rikospaikalle, eli pelipaikalle, Iittigolfiin. Tää on erittäin maukas, tämmönen maalaistyyppinen golfkenttä. Mä vähän esittelen täällä mestoja. Kuten näette, suulen siinäär ja harjoitusolosuhteet on minturaisessa. Tossa on tommoista vanhaa latotyyppistä ratkaisua. Täältä saa vuokrattua sähkökärryjä ja täällä on aika magea juttu, kattokaa. Kentän omat maskotit eli alekyykkä ja muutama kappale. Kot. Hauskoja nuokin kaverit. Sit saavutaankin sisätiloihin. Pikku portaat ylös ja tässä näkyy kuuluisaa sisätilaa ja maalaismaisemaa. Tänään vedetään golfkierros kuninkaalliseen tyyliin autolla. Mitä se olisi päivä ilman Mizunon kamojen fiilistelyä? Kattokaa, mailat kiiltää. Näin tehdään tulosta ja siityks. Tää on Leija, mä näytin teille alekyykit. Ne on tänään tehnyt tuoreita kanan muun. Arvaa tekisikö mieli keittää tää maistaa tai paistaa ja maistaa. Nyt testataan päivän kondis eli kunto. Sanotaanko näin, että puolitikkarissa. Ja rangen lämmittelyt ovat plakkarissa ja voin sanoa, että alku lyönti kulkee loppukoria kohde. Mä lähden vähän chippailemaan ja puttailemaan vielä, sitten muuta kuin Elbanalle. Noniin, ollaan saavuttu ykkösboksi ja aloitetaan paari vitoisella tämä koitos Iitissä. Mut mä tuun pelaa tänään tasoituskierroksen, koska mulla on niin vahva kakona, että mä tuun pelaa enkkarundi ja mun merkkarina toimii periaatteessa te. Ja jos jollain on jotain ongelmaa siinä, niin voi mun puolesta ottaa yhteyttä liittoon ja sanoa sinne Sit vittu, vamonos! Se oli maukas. Se ottaa välitön välimehustelu. Oli niin maukas ensimmäisen väylän Raimo eli raikas. Huhhuh. Joku 170 metriä on enää parketille. Aloitetaanhan tää kovarasva oma päivä Ilpolla tai Virdiellä. Se oli puolitoimitus se. Go.
siellä ollaan lintupaikoilla heti ykkösväylällä. Piu, piu, piu. Oiko lipu ohi? Voi, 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 voi. Mut ekat kivat kolinat ja Barcelona. Valehtelisin, jos väittäisin, ettei olisi kiva aloittaa kierrosta Barcelonalla. Sitten tullaankin mielenkiintoiselle paari neloselle. Lyhykäinen, mutta on paljon vesistöalueita oikealla puolella. Katsotaan, kuin nahkan käy. Voi, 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 voi. Se on syvällä vedessä. Ison luokan harmi. Se on vaan niin, että jotkut väylät menee niin sanotusti tonne skiniin, eli ihon alle, että pelkää liikaa sitä vettä, mutta kyllä tässä vielä polkien hei taistellaan, eiks niin? Alas sinne jonnekin. Voi olla jopa parketilla, I don't know. Come on, ja parketilla ollaan. Kaksi puttia ja bogie korttia, niin voi olla enemmän kuin tyytyväinen. Jarru. Jarru. Gatorade. Vamonos! Vesibogie on aina pirun maukas. Tää on äärimaukas juttu Iitissä, kun on kaksi väylää pelannut, niin täältä löytyy tällainen luonnon oma lähdevesihönkä, mistä voi täyttää juomapullo. Mut hei, gamebookki näyttää, että ollaan Even Stevenissä, yksi yli kenttää, mutta klubituppari kun on. Tai itse asiassa mulla on 8,5 händäri nykyään, eli sitä on ihan niin sanotusti virallinen peuimies. Mut sit tulee par kolmonen seuraavaksi. Mun edessä pelaa tommonen söpö vanhempi pariskunta, niin mä tässä mehustelen vähän. Tossa näkyy väylädataa, aika kiva par kolmonen. Ja mä tein tossa naasipiirakkaan toissapäivänä, niin otin evääksi tällaisen kantarelli pekoni piiraan. Niin jaksaa taas. On maukas, go! Siellä ollaan keskellä kuuluisaa parkeettosta. On muuten tulossa aika haastava putti. Tästä jos kahdella selvii, niin voi olla oikeesti ihan ääri tyytyväinen. Käänny sinne. Come on, mikä putti! Ja kivaa kolinaa. Se oli maukas kahdeputi parte. Oh, no. Nyt voi olla tyytyväinen, oli sen verran pitkä toi Birbie putti, että oli hyvä paari. Nyt tulee väli mehustelu tästä kentästä. Tämä on oikeasti niin maukas tällainen maalaismaisemainen. Semi easy pelattavuudeltaan, mutta on sillä lailla kumminkin haasteita, kun löytyy vettä ja autteja. Mutta hei, mä haluan vielä kiittää tässä samalla niin tämän paikan toimitusjohtaja, vanha breakdance-mestari Juhaskyttä. On muuten aivan päällikkö hemmo. Mut seuraavaksi tulee pari 4, 349 metriä HCP3. Tehdäänhän Barcelona. Nos! Se oli jälleen kerran maukas Mauri tuolla Raimo Raikkaalla. Täytyy sanoa vaan, että kyllä Mizuno toimittaa. On muuten maailmanluokan kamat. Ihmettelen teitä, ketkä ette ole Mizunoita vielä itselleen käynyt hommaamassa. Me ollaan keskellä baanaa ja joku 100 metriä on enää matkaa parkeettokselle. Ollaan Forerinil kaikki. Sanon kaikki mahdollisuus siihen ihannetulokseen, eli Barcelonaan. Go, please go! Se oli vähän näivettynyt, mutta tehdäänhän nyt se parsa. Ja keskelle kuuluisaa kuppia, se on jälleen kerran par. Kyllä teidän kansalaisten täytyy ymmärtää, miten kivaa puuhaa on laji nimeltä golfi. Pelaat sä sit yksi tai ystävien kanssa, niin tää on maukasta. Mut pakko se on nyt sanoa, että en oo hetkeä nähnyt mun rakasta ystävää Aisa Parjani sudenpentua ja on kyllä ikävä. Mut me lähdetään kyllä hei 5 päivän päästä poikien kanssa Espanjaan tekee golfreissu, niin siellä pääsee sit taas hengaa. Terveisiä sudenpentu. Pakko näyttää vähän väyläkarttaa tästä väylästä, on nimittäin haastava.
oikein tiedä miten tätä lähtee pelaamaan, mutta lyödään rautaa vitonen tonne keskelle baanaa ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. No se oli pelisuunnitelman mukainen se. Ja pallo on melkein keskellä Canada Goose -laumaa. Siinäkin on ihan mielenkiintoinen elää, vaikka se paskoo kuin mikäkin joku kone. Ai, kun ollaan oikealla. Mutta pikku spinnuraisen kautta niin Foreriinille. Tehdään nyt se paar. Ei juman kautta. Se oli Risto Duffa se putti. Mua harmittaa eri toten. Käytetäänkö tähän nyt tää kuuluisa one time. Laita mun kiinni. Ota. Ja se on siellä! Kä-kä-kä-kä-mau! Se oli Barcelona! Ei samperi sentään. Siinä käytettiin se kuuluisa one time, mutta Lady Onnetar oli mukana. Kuppi imasiko, vanha bangkokilainen, mutta sehän ei meitä haittaa. Nyt tullaan mielekkäälle väylälle, paari vitonen, HCP ykkönen. Tähän olisi kiva tehdä paari tai pirdie, mutta kuten näette, on vesistö, on erinäisiä muitakin hankaluuksia, kuten David Hasselhoffin valtakuntaa. Mutta raippa on ollut ihan ok mintissä, niin toimitetaan. Se jäi peliin, vaikka olikin kauhea känkyrä. Huhhuh, kävi munk. Kyllä tää laji muistuttaa aina, kun alkaa niin sanotusti leijumaan, niin tää laji palauttaa maan pinnalle. Just kehui omaa Raimo Raikasta ja sit painetaan tollanen kainalon tynkä. Mut kyllä me täältä taistellaan vielä se Barcelona. Ehdin jo huolestua tässä, kun etsin palloa, että kävikö käänteinen rouva Fortuna, mutta täältä se löytyy. Jykyruohikosta. Nyt otetaan sellainen pomminvarma rauta 8 keskelle baanaa ja jatketaan. Se oli juurikin sitä, mitä haettiin. Järkyttävä Risto Duffi. Voi. Se oli sellainen 130 metrinen rauta 7. Siinä näkyy pallo, tuolla on lippu. Nyt tarvitaan pehmeitä handuja. Come on! Kommentoikaa nyt, oliks pehmeät käpälät? Ui, ja lippu ohi! Bui! Mut! Bogiekion on hyvä HCP1 väylällä ja erinäisten sekoiluiden jälkeen. No niin, se on 6 väylää takana ja Gamebookki näyttää sellaista tilannetta, että mä oon -1 omaan händeriin ja 2 yli kenttää. Sitten tullaan par kolmoselle, 7 väylä, 144 metriä jo keltaisilta parketille. Tehdään tähän nyt Barcelona minimissä, minimum parsa. Aika maukas. On maukas. Siellä ollaan jumalauta taas tanssilattialla. Mut tähän väliin YKK ja ihailkaahan hetki tätä maisemaa. Se on iittigolfia maalaistyyppistä tunnelmaa. Jumalauta, tässä on kaikki mahdollisuus lintuu. Painetaan jakso ensimmäinen birdie nyt sisään. Ui, ja pyörähtää kupan diittoksesta pois. Oi. Ja se on siellä. Come on. Parsa on nimittäin aina se kuuluisa parsa. Uskaltaako jengi kommentoida tässä vaiheessa videoa, kun poikaa 2 yli kenttää ja 7 väylää takana, että mikä mun lopullinen score tulee olemaan? Mä oon nimittäin vahvasti sitä mieltä, että tullaan pelaamaan alle 77 lyöntiä, joka on mun kurrentti, eli tämänhetkinen ennätys. Mut hei, väyli on jäljellä. Jumalauta, niin nautitaan! Väylällä numero 8 on näköjään jonkunnäköinen pingviinituutin mahdollisuus, kun tekee birdie. Oisko nyt se tämän jakso ensimmäisen birdien aika? Ken tietää? Mä oon innoissani, että mä höpisen niitä näitä joutavia, mutta tässä on vähän väylä dataa teille. Tiukka par 4 on, koska auttia on ja erinäköinen kapeahko väylä.
mutta ainoastaan 301 metriä. Otetaan hyrrä käteen ja katsotaan mitä sit tapahtuu. Kuu! No se on ainakin kesken latuministeriöä. Siinä näkyy nahkapallo, tuolla on 150 metrin merkki. Voisi sanoa, että oli hybridillä aikamoinen Risto Duffa tai joku erinäinen sekoilu. Mutta ei se mitään, palloa parkettiin kohti vaan ja yritetään parhaamme. Ai että kun on vika suunta. Kyllä se pallo löytyy, mutta joutuu tehdä töitä, et saa ihannetulokseen, eli nelosen tähän väylään hei. Kyllä mä joudun sujauttaa nyt yhden höökihuuleen ja toivon, ettei pallo on mennyt bunisteerokseen. Mutta en mä tiedä, on sekin ihan kiva paikka harjoitella tätä golfia. Sinnehän se meni, jumalauta keskelle beachiin. Aika näivettynyt, vähän jopa nynnymäinen toi veto, mut parketilla ollaan. Ja muistakaa täälläkin jumalauta korjata ne omat jäljet. Voisko se olla siellä? Ei jaksa, täydellinen linjukainen! Voi voi voi, mut pommin varma boksoni. Sieltä niin, moon! Huhhuh. Kyllä sand shaveit ois aina maukkaita, mut ei voi valittaa. Kyllä tommonen bogie on ihan pelimiehen bogie. Kohti 9. väylää. Katsotaan kuin me pelataan tää etulenkkiä. Se on rentoa meininkiä niskaportissa. Nyt on sellainen pari nelonen, että tähän voi hakea jopa niinku kannelle ja sitähän me yritetään. Mutta Gamebook sanoi, että ollaan oma händäri Even Stevenissä äskeisen bogien jälkeen. 3 yli ollaan kenttää. Tässä on vielä kaikki mahdollisuus, tiedätte mihin. No ennätys tulokseen. Ison luokan, oi voi voi, nyt on hikeä silmässä. Oli unohtanut painaa rekkiä tästä puhelimesta, niin ei kuvattu tuota ysiväylä avauksia. Joo, totta ihan varapallo lähti semmonen slaivero. Kakkospallo löytyy 100 varmasti, mutta katsotaan löytyykö tota ekaa. Come on! Ja pallo on löytynyt toiselta väylältä, väylä numero 8. Tästä ei nyt näe parkettiin, mutta ehdottomasti me jatketaan tällä. Come on! Nyt kävi Lady Onne täällä. Otetaan olla bunisteri, sen tiedä, kun eihän tonne nyt kukaan näe. Kuvaaks tää? No kai se kuvaa. Kuvaa. Pallo on löytynyt. Ei nyt ihan mikään mahdoton paikka. Siihen se on jäänyt. Nyt pitäisi tehdä kyllä niin kuin ehdottomasti tästä se bogie. Tää on niin helppo väylä. Alas. Pysy. Jumalauta, mehän ollaan ihan paaripaikoilla. Kyllä mä sanon, että Misuno ja TDD Lifestyle toimittaa. Tehdään nyt Barcelona tästä näin. Come on! No niin, se on 9 väylää takana, kuten varmasti jo sen tiedätte. 3 yli ollaan kentässä. Gamebook näyttää -1, eli ennätysrundi kovaa vauhtia tulossa. Mä pidän nyt pienen breikin ja lataa puhelinta, niin hei, nähdään 10 väylällä. Itse asiassa mehän nähdäänkin jo tässä pienessä eväshetkessä, koska tämähän on puoliväli growi. Mä kävin paniinia, vähän oomea, sit vähän jaffaa ja yksi tupla takalenkille, että saadaan tuloskortti pidettyä valkoisena ja ehkä jotain punaista sinne kylkeen. Mut väli shoutout Iitti Golfille, täällä pelaa palvelu, täällä on kenttä mintissä, maisemat mintissä. Ei voi muut sanoa, kun kokemus niinku kokonaisuudessaan fepa kaut fepa. Puoliväli growi, aina puoliväli growi. Nyt siirrytään kohti 10 tiitä, kun eväät on nautittu. Ai että tää tekee hyvää, kun saa vähän murikinaa vatsan alle. Nyt tulee vähän erilainen takaleikki. Ehkä vähän, en osaa sanoa, helpompi vai vaikeampi. Mut kiva tää on kummiskin. Ja välitön kymppiväylän mehustelu. Siinä näette dataa ja tonne lähdetään painamaan. Vamonos, mikä paukkuu! Se oli mellevä hybridi. 100 metriä vähän on matkaa. Ja vähän on korotettu riini, niin pitseroinen käteen. Oh maila.
Pikku club twirl siihen ja parketille. Oi voi voi, sehän meni pitkäksi. Voi jummi jammi, voi jummi jammi. Osu. Ui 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 ui, käytiin muuten ihan siin kuuluisilla kuulilla. Ei, nyt alko kovanahkalla sekoilu. Voi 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 voi. No, boksoni aina boksoni. Ja seuraavalle väylälle. Oli kyllä helvetin harmillinen poogi tollasen avauksen jälkeen ja 100 metriä kannelle. Mutta ei se mitään. Klubituuppareethan tässä ollaan. Seuraavaksi tulee par kolmonen. En tiedä näettekö mun käsiväännön jälkeen dataa siitä. Mutta yrit ihan ainakin. Menee. Ei jaksa ikinä. Nyt oli kyllä heikko lyönti. Taistellaan silti tästä se vitu Barcelona. Ja maukas. Sen mä olen oppinut tässä lajissa nimeltä golfi. Jos haluaa pelata alle 80, niin pitää olla pehmeät kädet näissä chipeissä riinin lähettyvillä. Ja kivaa kolinaa! Sitten on vuorossa väylän numero 12 eli luppakorva. Tässä on kaikki mahdollisuus birdie, mutta tehdään vähintään nyt se Barcelona. Tarvittais kyllä ehkä yksi tai kaksi birdie tähän kierrokseen, niin päästäis siihen enkkakierrokseen, koska bogie ei voi enää hirveästi tehdä. Se jos joku oli vittu maukas. Ja nyt joudutte kattoo mun kanssa tätä kuuluisaa maisemakulttuuria. Kattokaa tätä vaan. Hermos. Ja oli ihan raikas tuo mun lyöntikin. 40-50 metriä on enää matkaa kuuluisalle tanssilattialle. Parketilla, come on, tehdään nyt se birdie, one birdie, please, golfjumalat ja erinäiset lady onnettaret. Ei ikinä, ja jättää vielä jumalauta pariikin tekemistä. Oi, voi, voi, voi. Come on, mennyt. Ja sehän menee, come on. Tullaan omasta mielestä haastavimmalle väylälle tällä kentällä. Tuossa on niin laaja vesistöalue ja aika pieni toi väyläpaikka, mihin lyödä. Toissa päivänä mä teen tähän vesibogien, niin tehdäänkö se nyt paari? Mitä mieltä ootte? Oli ainakin ihan raikas lyönti. Se oli aika maukas, vaikka ollaankin tämmöisessä erinäisellä pitkän ruohon alueella. 110 metriä varmaan tota biljettiin, niin toimitetaan. Keskellä, saan uudestaan keskellä parkettiin. Vaikka sitä on semmonen synnynnäinen pelimies ja vanhojen tipujen metsästäjä ollut aikoinaan, niin tänään ei olla juhlittu kyllä birkkupaikoilla, semmosilla niinku hyvillä birkkupaikoilla, mut tehdäänkö tommonen pitkä pirjan magiaa kerran? Tää misunomiehen elämä on hyvät kansalaiset yhtä paarin tekemistä. Pitäis varmaan lähteä Barcelonaa taas vierailulle. Mitä mieltä ootte? Ja tilanne on seuraavanlainen, kun ajatellaan gamebookia ja omaa lyöntipeliä ja händäriä. Mä oon oma händäriin Even Steveni, kenttää 4 yli. Sitten tuleekin seuraavaksi par 3. Tässä mä saan yhden lyönnin eteen, niin olisi äärikiva tehdä Barcelona. Ja olisi ne tärkeitä muutenkin, jos meinaa enkkakierrosta pelata. Mut katsotaan, kui käy. Ja aika järkky ripa, Jevis, mut lennä, bo, lennä.
pumppujen kautta ollaan melkein parketilla. Kävi jälleen kerran pieni monkey tuk. Sit tarvitaan taas pehmeitä käsiä. Jarru. Olihan ne pehmeet, mut ei ihan semmoista sulatejuustoa, mitä mä olisin halunnut, että se on, mut laitetaan nyt parsa mukiin, eiks niin? Toimittaa, come on! Voiko mies olla näin onnellinen, kun tekee pari ja pari jälkeen? Siellä se on, hei. Sitten on taas par kolmonen ja takana niin näkyy vesistöalue. Toi edellinen väylä on hauska siitä, että siihen tullaan rakentaa tonne noin, niin sellainen saarikriini ja siitä tulee par nelonen. Mut se on ensi kauden juttu tai sitä seuraavan kauden juttu. Nyt keskitytään tähän kauteen ja henkkakierrokseen. Rauta 9 käteen ja parketille. Taas jälleen kerran parketilla. Tykätkää nyt tästä videosta, kommentoikaa tähän videoon, seuratkaa tätä kuuluisaa kanavaa. Ihan vaan sen takia, että tää golfi on niin mahtava laji ja mulla on mahdollisuus tehdä jälleen kerran birdie. Ota, eikä ota! Pommi vaan Barcelona! Jälleen! Kerran! En mä tiedä, kyllä Mizuno-mies tekee näköjään pelkkää paaria. Ei lintuja näy, ei mailla halmeen. Oha, tää nyt nättiin, tuli pieni välipaussi tohon toimari. Juha tuli hakemaan mut. Halus näyttää mulle ja teille maailman. Sanon uudestaan maailman isoimman golfmailan, kattokaa. Siinä on jyneväisen kokoinen golfmaila. Tuolla pystyis raippaa jo vähintään kilometri, kunhan sais ton handuun vaan. Ja täältä löytyy hei muuten tommonen radalla resorttikin. On kuulemma maukas paikka se. Ja tuolla uimaranta. Käydään nyt kattoo miltä radalla resortti näyttää. On muuten ihan leija nimikin. Jotkut on radalla, golfradalla, jotkut on tolla radalla ja en tiedä, on jotkut ralliradallakin varmaan. Tai minigolf hei. Siinä on ravintola, restaurantti, reception, ballade. Siellä näyttää olevan meidän radalla jonkunnäköinen toi majoituspaikka ja kattokaa minkä näköistä. On jyynevää terassi, on jonkunnäköistä saunakabinettia ja pitkää rantaviivaa. Tää on makeemesta. Kattokaa nyt, tässä on tämmöstä pientä majoituspaikkaa. Tuot löytyy aivan upean näköisiä mökkejä, mistä nousee heti tollanen upea maisema. Tuolla on sauna, bonttooni, laituri höökii ja on kyllä maukas paikka ja kenttäkin ihan vieressä. Siinä näette Palladin etuterassia, josta aukeaa nämä maisemat. Termoose, hei, innokkaat voi käydä vääntämässä myös padeliin. Tuolla se näkyy. Käydään vähän mehustelee sisätiloja tästä respasta. Täältä näkyy. Termoos. Tää on kuuluisaa maisemakulttuuri. Kyllä tässä kelpaisi painaa aamupalaa tai erinäiset kahvia tai miksei konseptia kuuluvaakin. Pikku kabinetti. No termos, täällä on kellaribastu. Viimosen päälle laitettu. Tässä voisi sanoa, että tää on jo tididi lifestyle. Ja takakabinetti. Käydään katsoa vielä basturoinen. Tässä on tunnelmaa. No niin, se oli välifiilistely erittäin maukkaasta resortista. Termos, tonne on mentävä yöpymään ja nauttii jykymaisemista. Mä sain tiettäkö äsken yhden deinaatiolaisun. Mä luulen, että nyt alkaa peli kulkea. Seuraavaksi par vitonen, kaikki mahdollisuus birdie. Tää on maukas baana. Kattokaa tuota taustalle avautumaa maisemaa. Se oli maittava lyönti. Yhtä maittava kuin moldovalainen, mutta pari sataa metriä tyyliin matkaa. Veikkaa. Sitten otetaan hybridi käteen ja toimitetaan. Ihan maittava. Ei olla parketilla.
Mut se, oho, se ei menoo haittaa. Nyt hyvä chippi ja päivä eka birdie kun... Menee. Ai voi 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 voi. Kyllä nää mun birdie putit on ollut tänään yhtä pitkiä kuin pitkä Pirjo, mut sille ei mitään mahda. Ja keskelle kuppiin. Se on niin pitkä paarijuna, että en edes muista monta paaria tässä on tehty, mutta se selvii kohta. Tommiin tulee vastaus, niin kuin aina niihin kuuluukin. Mulla on 6 paarijuna, mutta saavutaan väylälle numero 17, eli Uuno ja Seppo peräjälkeen. Ja tässä onkin sit mielenkiintoinen väylä. Seuraavaan 2 väylällä mä saan 1 eteen ja tilanne on se, että mä oon vieläkin Even Stevenissä, niin tehdään nyt 2 paaria ja se kuuluisa ennätyskierros. Oi että! Se on luultavasti Aquamanin valtakunnassa, oi voi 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 voi! Se oli ihan helvetin lapsellinen tommonen kainalo survasu. Toivotaan, että se olisi jäänyt peliin, mutta epäilen kyllä helvetin vahvasti. Tuo vesistöalue on niin laaja, mutta aina saa toivoa. Joo, kyllä nyt kävi niin kuin pahoin pelkäsi, eli pallo on joutunut kyseiseen vesistöalueeseen. Ei muuta kuin droppi pallo parketille, 2 puttia ja bogi. Se on niin kuin tavoite. Ei se kyllä parketilla ole. Ei voi voi voi. Toivottavasti ei nyt tässä sekoilla tupla bogeeta. Perkele. Ai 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 ai. On se mahdollisuus vielä bogsoniin, mutta saa nähdä kui käy. Ja hän laittaa. Come on. Jumalauta, mahdollisuus on vielä ennätyskierrokseen. Kiitos kun olette mukana mun kanssa nauttimassa. Se on YKK ja viimeisen väylän magia. Paar vitonen HCP 2. Jos mä tähän teen paari, niin se on enkkakierros 76 lyöntiä. Tällä hetkellä 71 lyöntiä. Aika kiva lähteä vikalle väylälle. Iitti Golfi on antanut tänään parastaa ja kova rasva on toimitellut. Nyt tehdään se parsa tai birdie. Vamonos! Ja ihan järkyttävä Risto Duffa. Pallo jäi peliin, mutta mun on pakko näyttää teille, meneeköhän tää vähän päähän tää enkkarundin mahdollisuus. Mitä helvettiä. Pallo löytyi kummun päältä hyvässä makuussa. Nyt pitää hyökätä niinku Tysonin aikoinaan. Pallo vaan väylälle, niin kaikki mahdollisuus on vielä siihen ennätykseen. Näin! Matka on niin maan perkeleesti, mutta toimitetaan. Aika kivan näköinen. Ui ui, meni pitkäks! Kauhee paniikki päällä, koska ennätykset on tehty rikottaviksi ja mun akku loppuu puhelimesta ihan just. Mut hei, 2 lyöntiä vielä! Tehään se! Tehään se! Sisään. Ui. Oli aika maukas chippi, mutta kuten te tiedätte, jos tää putti menee sisään, niin se on enkkarundi. Nyt kädet, sormet ja kaikki ristiin ja toivotaan. Ja näin, kiva kolina! Huhhuh, olihan trilleri tämä. Kovarasvan oma episodi. Kaiken näköistä tunteita ja tuoksua tarjosi tänään Iitti Golfi. Mut ei voi olla muuta kuin tyytyväinen. Pittu ennätyskierros, 76 lyöntiä, 5 bogeja ja 13 Barcelonaa. On tää aikamoista tää golfi. Iso kiitos Iitti Golfille. Mä tuun pelaa täällä paljon. Tää on niin maukas kenttä, kun toi mun elämäni rakkaus asuu täällä Kouvolassa. Niin eihän sitä muuta voi. Iso kiitos, kun olitte jaksossa mukana. Nauttikaa. Syksy on tullut, kun tää jakso on julkaistu. Mut ei se mitään. Vielä on pelipäiviä jäljellä. Come on, kova rasva ja Iitti Golf. Ja iso kiitos vielä teille kaikille. Sä olit oppiukokaa, tuli tupla bugi. Mä menin naimisiin kytäjäl palo 15 tonnia. Seuraava päivä hani
muu. Kova rasvaka turkki. Järjetty univetouri. Painettu litika hommi. Noihan oppieni.